Mun iskulauseeni on antimateriaali materiaalien kimppu. Ennen kuin mennään siihen antimateriaan, otetaan kuitenkin muutama perusasia materiaaleista ja materiaalien fysiikasta. Materiaalifysiikan peruskysymys kuuluu, miksi aine on sellaista kuin se on? Tai miksi aineet on sellaisia kuin ne on? Miksi toiset aineet johtaa sähköä tai lämpöä ja toiset ei? Miksi jotkut on läpinäkyviä, kovia, pehmeitä, sitkeitä, hauraita, magneettisia? Ominaisuuksia riittää. Käyttökohteesta riippuen eri ominaisuudet on tärkeitä ja niitä on kätevä kyetä jotenkin ennalta määräämään. Aine. Aine koostuu atomeista. Tämä on toki materiaalifyysikon näkökulma. Hiukkasfyysikot menee huomattavan paljon syvemmälle atomien itsensä rakenteeseen. Atomilla on ydin, joka koostuu protoneista ja neutroneista, ja joiden ympärillä on suurehko elektronipilvi. Pari juttua suuruusluokista. Atomin ytimen, eli ne protonit ja neutronit siis, koko on 2-15 femtometriä. Yksi femtometri on 10 potenssiin miinus 15 metriä, eli 0, pilkku ja pilkun jälkeen 14 nollaa ja sitten ykkönen. Atomin itsensä koko taas on noin 10 000 kertaa suurempi, eli tuo kuva ei ole ihan mittakaavassa. Atomin halkasia on noin 1 ångström, eli 10 potenssiin miinus 10 metriä, eli 0, pilkku ja pilkun jälkeen 9 nollaa ja sitten jotain muita numeroita. Mitä enemmän protoneja ytimessä on ja mitä isompi ydin, sitä isompi tuo elektronipilvikin. Elektroneja on yhtä paljon kuin protoneja. Atomeja on eri nimisiä, kutsutaan eri alkuaineiksi. Ytimessä olevien protonien määrä ratkaisee sen, mikä atomi tai alkuaine on kyseessä. Ja kaikki maailman aine muodostuu noin 100 alkuaineesta ja niiden yhdistelmistä. Vain kaksi asiaa ratkaisee. Mitä atomeja ja millä paikoilla ne on? Atomien väliset etäisyydet. Kun atomeista muodostuu molekyylejä tai isompia rakenteita, on tyypillisesti 2-10 atomin kokoa, eli joskus ne on ihan kiinni toisissaan, mutta useimmiten tyhjää tilaa on melko runsaasti. Tästä tyhjästä tilasta huolimatta, esimerkiksi sokeripalan kokoisessa palassa jotain käsin kosketeltavaa ainetta, on atomeja 10 potenssiin 22-10 potenssiin 23 kappaletta, 1 ja 22 tai 23 nollaa, eli hirmuinen määrä. Ja tämä hirmuinen kappalemäärä onkin sitten kaiken päävaivan taustalla. Nykyaikaisilla elektronimikroskoopeilla, jotka on tietyssä mielessä kokeellisen materiaalifysiikan lippulaiva, voidaan ottaa kuvia atomiresoluutiolla, eli yksittäiset atomit näkyy, ne voidaan laskea, paikat määrittää ja atomit voidaan jopa tunnistaa, eli mikä on hiili, mikä on fosfori, mikä on rauta ja niin edelleen. No missä sitten se päävaiva? Tuossa taustalla olevassa kuvassa näkyy tuhatkunta atomia, ja kuvan ottamiseen menee ehkä noin tunti. Tuosta kuvasta saadaan siis tosi yksityiskohtaista tietoa, mutta aika loppuu kesken. Aurinko ehtii sammua ennen kuin kaikki atomit on kuvattu, vaikkapa siitä sokerinpalan kokoisesta kappaleesta, vaikka kuvien ottamisnopeuden saisi puristettua sekuntiluokkaan. Sitä puhumattakaan, että joku, oli sitten ihminen tai kone, ehtisi analysoida kaiken sen saadun datan. Tuosta taustalla olevasta kuvasta näkyy muuten myös, että tietyissä materiaaleissa, kuten vaikka puolijohteissa, atomit on tietynlaisessa järjestyksessä, eli säännöllisessä hilassa, jossa samankaltaiset rakenteet toistuvat. Vähän niin kuin pinoaisi mandariineja keittiön pöydällä. Mun yksi tutkimuskohteista on galliumnitridipohjaiset puolijohden materiaalit, joihin perustuu muun muassa LED-valaistus sekä Blu-ray-soittimet, pleikka siis, ja tulevaisuudessa enenevässä määrin energiatehokkaat sähkönsiirtojärjestelmät, vaikka sähköautoissa. Nämä kyseiset materiaalit on puolijohden maailmassa sotkuisia, mutta jopa niissä riittää, että yksi atomi miljardista on väärällä paikalla tai puuttuu kokonaan materiaalien oleellisten ominaisuuksien muuttumiseksi aika dramaattisestikin. Mikroskoopilla menee helposti neulan etsimiseksi heinäsuovasta, lisäksi niitä neuloja pitäisi löytää tosi monta, jos haluaa saada selville kyseisten virheiden esiintyvyyden. Näiden materiaalien atomirakenteiden säännönmukaisuus antaa kuitenkin mahdollisuuden rakentaa sekä yksityiskohtaisia teoreettisia malleja että monenlaisia kokeellisia tutkimusmenetelmiä, joilla voi selvittää hyvin suurella tarkkuudella sekä atomirakenteen yleisiä piirteitä että erityisesti sinne esiintyviä poikkeamia ja virheitä.
No, miksi mä puhun niistä puuttuvista atomeista ja muista virheistä? No, luonto on sellainen, että tämänkaltaiset virheet on itse asiassa varsin tavallisia, puuttuvat atomit muuten yleisintä tyyppiä, ja itse asiassa täysin puhtaita ja virheettömiä materiaaleja ei käsin kosketeltavassa koko luokassa ole edes olemassa. Toisaalta, noin niin kutsutut virheet on täysin oleellisia materiaalien käytön kannalta. Niiden avulla voidaan materiaalien ominaisuuksia säätää juuri halutuiksi. Mun lempimenetelmäni on positroniannihilaatiospektroskopia. Ammun siis materiaalipalasia antimateriaalla, tässä tapauksessa positroneilla, jotka ovat elektronien antihiukkasia, ja tutkin positronien ja elektronien keskinäisessä annihilaatiossa syntyvää säteilyä. Kun positronin ujuttaa materiaaliin, se asettuu siinä atomien välissä olevaan tyhjään tilaan, ainoa enimmäkseen tyhjää, muistetaan, että atomien väliset etäisyydet on tyypillisesti 2-10 kertaa se atomien koko. Ja jos tyhjä tila on ylimääräistä, esimerkiksi hilapaikalta puuttuu atomi, positroni jymähtää siihen. Tässä taiteilijan näkemyksessä se on, positroni on tuo harmaa möhkele violettien ja oranssien atomeja esittävien pallojen keskellä. Möhkeleen keskikohdan paikalta puuttuu yksi atomi siis. Se, mitä sitten tapahtuu, onkin suoraan tästä ehkäpä maailman kuuluisimmasta kaavasta. Positroni annihiloituu ympäristöstä löytämässä elektronin kanssa, niitä on paljon, niitä elektroneja, jolloin näiden massat muuttuu kokonaan energiaksi sähkömagneettisen säteilyn muodossa. Tätä gammasäteilyä mittaamalla voidaankin sitten päätellä monia asioita positronin olinpaikasta ja ympäristöstä annihilaation hetkellä. Annihilaatiosäteilyn energiaspektri riippuu ympäröivistä atomeista, ja lisäksi mittaamalla sitä, kuinka kauan kuluu ennen kuin positroni annihiloituu, eli mittaamalla positronin elinaikaa, joka on alle nanosekunnin, eli sekunnin miljardisosan luokkaa, voidaan päätellä puuttuvien atomien tiheys, puuttuuko siis esimerkiksi 1 miljardista, vaikka niinkin paljon kuin 1 miljoonasta, ja näiden tyhjän tilan lokosten koko, puuttuuko samasta kohtaa 1 atomi vai aina useampi atomi kerrallaan. Positroneja saa ehkä vähän yllättäen kaupasta. Jos ei nyt ihan tavallisesta kaupasta, mutta kuitenkin hankkimalla radioaktiivista natrium-22-isotooppia ruokasuolan natriumkloridin muodossa voidaan valmistaa positronilähde. Natrium-22 on niin sanotusti beta-plus-aktiivinen isotooppi, joka hajotessaan lähettää ympäristöönsä positroneja. Niiden ujuttaminen materiaaliin halutulla tavalla vaatii pikkuisten kiihdyttimien rakentamista. Oikeasti pikkuisten kiihdyttimien sarjassa nämä on ihan lilliputteja, joita on Kumpulan laboratoriotiloissa tällä hetkellä 2 kappaleen. Joku voisi kutsua näitä jopa antimateriatykeiksi, mutta vahinkoa niille ei kyllä saa aikaan, sillä positroneja tulee aika harvakseltaan. Sen sijaan näiden avulla saadaan hyvässä tapauksessa selville monia materiaalien atomitason rakenteen ja ominaisuuksien välisiä saloja, jotka voi auttaa tulevaisuuden energiatehokkaiden teknologioiden kehityksessä.